isolle kentälle ja joukkueen se kokoonpano saattaa tässä muuttua. Kukaan ei sitä vielä tiedä, mutta näin saattaa olla edessä. Ja mä ajattelin, että me ollaan muutaman vuoden matkalassa kuljettu yhdessä ja ajateltiin pikkasen, koska mikä vähän muistaa meidän joukkueenjohtaja, joka on ollut ihan alusta asti siellä. Sulla on 3 lasta kotona ja mies. Ja sen lisäksi niin jotenkin tuntuu, että se on tämmöisiä adoptiolapsia tässä, semmoisen 50 ja sitten muutama adoptiovanhemman myös, semmoinen 100 siinä. Ja mun mielestä se on erinomaisella tavalla, kun meitä on ohjannut, kannustanut, innostanut. Ja ajateltiin niin, että jos olisi vaan mahdollista, niin me vedettäisiin tänne toimihenkilö paikan tänne kattoon. Mutta kun mä tiedän, että mikä numero sulla siinä toimihenkilöpaikassa on, ja tämä on kuitenkin tämmöinen perhekeskeinen juttu, niin se sekään takia ei ole mahdollista. Ei ole numero on siinä. En nyt sano sitä, mutta se on vähän vajaa 70. Ei ole pelinumero siinä. Me mietittiin siinä, että mikä tekee jotka hyvät joulut. Ja näissä jääkiekkohalleissa ja tapahtumissa niin yleensä ensinnäkin on se, että on hirveästi metaa ja neuvoja. Ja me ollaan onnekkaita siinä, että meillä ei ikinä tarvitse mitään äänentoista laitteita kantaa, kun sä oot paikalla. Mutta sitäkin tärkeämpää niin on kuitenkin se tavallaan se ilo ja innostus ja se tavallaan se sydämestä tuleva rakkaus lajia siihen, että sä saat todellakin puskenut meitä eteenpäin. Ja kaikki, jotka on joukkueessa, tietää nämä Eilan painokirjeet, jotka on pidempiä kuin näitä vuosia, jotka on sitten joukkueen aktiivitoiminnassa, niin tietää, että se on vaan sellainen pieni hätähdys siitä kaikesta työstä, jota sä oot vuosien aikana tehnyt meidän kaikkien eteen. Ja sen takia me halutaan kiittää kaikista näistä vuosista Eila, jota sä oot ollut meidän kanssa. Ja onnitella sua pienellä muistamisella. Ja sen lisäksi mä oon kuullut, että sulla on tämmöisiä tasavuosia tulossa. Eli me halutaan samalla toivottaa Eilalle hyvää 27-vuotista syntymäpäivää ja vietä taakalaisen joukkueen hauska reissu. Jos saattaa olla pikkasen epäikäisen. Kiitos paljon.